tommosia. Tämmönen kokoisia. Oho, siellä on jo vähän isompaakin. Sieltä rupee tulemaan. Hyvää väristä. Eilen maistelin ensimmäisiä ja nypin lehtiä sieltä täältä, enkä lajeja nyt kattonut, että mitä lajeja maistelin, niin kaikki oli ihan syötävää. Ei mitään valittamista. Siitä saisi nyt joka päivä otettua suurimpia pois. Sielläkin rupeaa jo tulemaan. Alhaalla viimeiset istutukset. Ja näissä on nyt sitten sekalaista sakkia. En enää tiedä mikä on mikäkin, mutta nämä on nyt sitten, mitkä mahtuu tonne, osa mahtuu tonne. Katsotaan, miten ne siitä nyt nousee.